siellähän palaa punainen valo, eikö se on aina ollut. Mut tää on nyt valmis ja tuolta otetaan tollanen juttu. Ja nyt on tää homma. On tää hyvä, kun on kaksi pakastin vierekkäin, jos sattuu, että tulee joskus semmonen tilanne, että tulee jostain ruokaa. Nyt ei oo kyllä moneen vuoteen niin käynyt. Oli tos yksi joulu, niin oli runsaasti. En muista mitä oli. Jotain oli ihan älyttömästi ja sitä sitten oli kaikki pakkaset täysin. Taisi olla muuten jouluruokaa, siis sitä perunalaatikkoa ja tollasta oli. Niin silloin oli kaikki pakastimet täys sitä safkaa ja sitä tuli muuten oikeesti syötyä. Kyllä se aikamoisella pursoutuksella tuli muuten korvista ja suusta ulos se imelletty perunalaatikko, mutta kyllä ne tuli syötyä. On muuten melkein kaikki leivät syöty. Pitäis vielä leipäkaupassa mennä käymään. Hetku saa rahaa, niin mennään. Toi loppu. Toi pitää laittaa muuten oikeesti jonnekin muualle. Se ei nyt taas menesty tossa. Pitäisikö tohon laittaa ruuvi? Kuva. Juodaas vielä tätä. Tää on tätä lahjoituskahvia. Tulikohan tää jostain Espanjasta vai mistä ihmeestä tää tuli? Mistä ihmeestä tää oikeesti tuli? Otetaas tosta kahvinkeitin päälle ja otetaas yksi porkkana tosta. Nam nam.